Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me katsellaan, miltä marsun häkki tällä hetkellä näyttää. Täällä tosiaan asustelee 6 marsua. Täällä asuu 1 kastroitu uros sekä hänen 5 naistansa. Meillä oli tuossa äskettäin tuommoinen marsujen puunailutuokio. Mä pesin mantan. Manta oli siis aivan pissainen, niin hän tarvitsi pesun. Sitten mä pesin Selman ja Lyylin. Ja sitten kaikilta on nyt kynnet leikattu ja korvat putsattu ja kännisiä leikattu ja jalkoja vähän rasvattu ja sellaista, niin heillä on nyt sitten tämmöiset hoitotoimenpiteet tehty ja nyt on siivottu häkkikin, niin kehtaa esitellä. Aloitetaan vaikka täältä veskilaatikon puolelta. Niillä on tosiaan tämmöinen sängyn aluslaatikosta tehty veskiloota. Siellä Manta demonstroi heinien syömistä. Näin. Niillä on tollaset puiset heinätelineet ja sitten on heinäpallo. Sitten tässä keskiosassa on pyyhkeet kuivikkeena. Ja tässä on vähän vaihtelevassa järjestyksessä kaikki mökkejä, tasoja ja petiä ja mitä lie. Kaikenlaista. Siellä hengaa Seela. Sitten tässä häkin keskiosassa on myöskin juomapullo. Tollainen sippybotle. Onko se sippy? Taisi olla jo. Niin ostin tollasen. Siinä on siis ihan erilainen tuo pää kuin normipullossa. Se on tollainen, että sieltä alta niinku... Oho, sormi tossa. Niin, alta tälleen painetaan ja sit sieltä tulee vettä. Ja toi on mun mielestäni 100 kertaa parempi kuin normijuomapullo. Ja aion tilata jossain kohtaa pari vähän pienempää lisää, niin sitten olisi useampi vesipiste, mutta toi on hyvä ja sitten sen saa auki tästä päältä. Ui! Se on hyvä. Helppo täyttää siitä ja putsata. Sitten löytyy tollaset nimikyltit. Siinä on tosiaan kaikkien tämänhetkisten asukkaiden nimet. Sitten on tää vähän ehkä epäsiistin näköinen, mutta aivan toimiva kokonaisuus. Eli tossa on kakkoskerros. Ja täällä alhaalla on veskiloota ja siellä on heinää ja näköjään jonkin sortin kokous meneillään. Siellä on tosiaan 2 heinäpalloa ja sit on tommonen taso, minkä päällä voi kans hengata. Selma tykkää paljon syödä heinää tolleen, että se hengailee juttujen päällä. Näin. Tuolla toiselta puolelta pääsee kans puijes. Ja siellä on tommonen kirahvi fleesepesä. Ja tosiaan tää aukee, kun ottaa tästä edestä tämän putken pois. Ja sit vaan nostaa vähän sen ja vetää ylös, niin ton veskiloutan saa tuolta puijes ja putsattua kätevästi. Se on mun mielestäni hyvä systeemi. Moi Selma! Moi! Jes. Sitten. Kakkoskerrokseen pääsee tuommoista ramppia pitkin. Siinä on 2 pajusiltaa kiinnitettynä. Sitten täällä kakkoskerroksessa, niin täällä ei ole minkään sortin puruhässäkkää. Tää on ihan tämmönen pehmopaikka. Niin sanotusti täällä on vessanmatto alla ja sitten on 2 tällaista tyynypetiä. Näissä on tämmönen niinku tasku hommeltuna tähän. Niin ne tykkää ryömiä tonne sisälle ja sitten tää on pehmonen. Ja tosiaan tässä toisessa on sama systeemi. Tuo jotain perusvirikkeitä ja muuta tällaista, mutta tää on semmonen, missä noin nakut erityisesti tykkää nukkua noissa pussukoissa. Pääsee vähän pakoon muita. Jees, eli tän näköinen häkki löytyy meiltä. Tää on tosiaan kooltaan 80 senttiä leveä ja 2 metriä pitkä plus tää lisäosa, joka on sitten, olisiko tää 80 kertaa 50 ehkä suurin piirtein. Jos sulla heräs mitä tahansa kysyttävää häkkiin liittyen, marsuihin liittyen, ihan muutenkin mihin tahansa liittyen, niin laita ihmeessä kommenttia. Mä vastailen tuolla kommenttikentässä ja kiitän sinua, kun katsoit videon ja me nähdään seuraavalla videolla. Se on siihen asti. Moi moi!